No niin, täällä ollaan. Lähdin Pohjois-Ruotsiin tämmöiselle yhden miehen tutkimusmatkalle. Aloitin kävelemään Ritsemistä ja tarkoitus olisi viimeistään 12 päivän päästä olla Nikkaluoktassa. Siltä väliltähän löytyy muun muassa Ruotsin korkein tunturi Kebnekaise, mutta mä oon sitten itse kalajuttuja ja kartan perusteella paikantanut muutama vähän syrjäisemmän järven. Siellä olisi potentiaalia ehkä viimein napata se elämäni rautu, mitä on muutaman vuoden jo ympäri Lappia jahannut. Tästä on tulossa mun tähän astisesta reissusta kaikkein pisin, todennäköisesti myös haastavin. Mutta tällä hetkellä näillä keleillä tuntuu, että suuri haaste tässä on tuo porottava kuumuus ja tämä yli 30-kiloinen rinkka. Voitteko sitä pitää kilokaupalla roudata tuota kameratarviketta täällä ihan vaan siitä ilosta, että te saatte siellä kotisohvilla seurata, kun meikä ähkii hikipäissään täällä ympäri tunturia. Ehkä mä lähden vaan kävelemään. Joo, tää alkumatka Ritsemistä pohjoiseen on tämmöstä soratietä. Melko tylsä kävellä, vaikka maisemat onkin jo aika hienot. Tää on niitä harvoja tilanteita vaelluksella, kun toivoisin, että mulla olisi semmonen oma pikakelausnappula. Mä voisin painaa sitä vaikka nyt. Joo, eiköhän tämä ollut tältä päivältä tässä. Lähdin justiin iltakalalle. Olin tulossa pois, niin kettu juoksi tuosta mun eestä. Se juoksee tuolla kohti mun telttaa. Voi ette. Mun ruuat. Ohi meni onneksi. Se olisikin ollut, että kettu syö ekana päivänä kaikki mun eväät. No niin, alan päästä vähän syvemmälle erämaahan. Reitti muuttui mönkkäripoluksi. Se nousi tuonne tunturin yli. Jututin äsken tuolla tuvalla paikallista tupavahtia ja kyselin vähän vinkkejä kalapaikoista. Kuulosti siltä, että mä oon menossa ihan oikeaan suuntaan. Huikkas muutaman järven tuolta, mitä ehkä kannattaisi käydä kokeilemassa. Joo, aurinkohan täällä ei laske ollenkaan, mutta ilta on silti tulossa. Tästä on vielä useampi kilometri matkaa sinne ensimmäiselle Tunturijärville, niin mä luulen, että mä en jaksa tänään enää vaapua sinne asti. Pitää laittaa teltta pystyyn tähän johonkin jokivarteen. Joo, tästä on semmonen 3 kilsaa tonne päälle niille mun kohdejärville. Mulla tämä pistää sinne leirin pystyyn ja kiertelee sitten tämän päivän niitä lampia siinä
tuleepahan vähän vähemmän Rinkan kanssa kävelyä tänne. Siellä ne on. Wow, pikkusen täällä on syvä ja kirkas vesi. Kattokaa. Ata ottaa nyt vähän siestaa tässä. Katso sitten illalla, jos keksisi jotakin uusia sotasuunnitelmia noja rautojen päämenoksi. No niin, seuraavaksi olisi lampi numero 4. En tiedä, onko tuo seuraava yhtään sen parempi. Sinne on vielä pari kilometriä matkaa tästä. Näin iltasella on kuitenkin huomattavasti mukavampi liikkua. Aurinko paistaa, mutta ei ole liian kuuma. Siis wow! Ja tuolla on vielä jäätä tuossa järvessä. Siis tää oikeesti tuntuu siltä, niin kuin mä olisin ensimmäinen ihminen ikinä tällä järvellä. Aivan koskematon erämaalampi. Vaikea uskoa, että tämmöisiä paikkoja on edelleen olemassa. Ja kyllä tuolla itse asiassa näin yhden raudun poikas, että jotakin siellä on, mutta eri asia saako sitä yhdessä. Joo, mä luulen, että nyt on vähän aika vaihtaa suunnitelmaa. Siis jos mä biologiasta jotakin ymmärrän, niin kalat tarvii ruokaa ja tuo viereinen järvi tuossa on niin kylmä ja karu, että siellä on safka vähissä ja mahdollisuudet saada se iso rautu on aika pienet. Voisin ottaa siispä suunnitelmaksi nyt, että laskeudun tuonne alemmas. Siellä on semmonen järvi kuin Huvkijavri. Sitä Sitaasjauren tupavahti mulle suositteli, mutta mun korvaan se kuulostaa pahaentisesti Haukijärveltä. Ei huono juttu sekään toki. Se on kalottireitin varressa, niin siellä varmasti kulkee muitakin kalastajia, mutta se nyt mulla voisi olla seuraava suunta. Kysyinpä tuolla Tupavaadilta taas, että
tietäisikö se hyviä kalapaikkoja, niin se osoitti vaan näin, että tuolla. Mutta on kuulemma tällä hetkellä vähän hankala, kun on ollut niin kauhean kuuma, niin kalat tuppaa olemaan tuolla syväänteissä. Haastavaa. Ja sitten vielä ihmettelette, että miksi mun rinkka painaa niin paljon. Löysin tuolta tunturista jotakin ikivanhoja polttopuita. Otinpa matkaa siltä varalta, että jos jossain vaiheessa pääsisi jotakin paistelemaan. Se on kala! Se on kala! Rautu! Yes. No niin! Rautu. No tulipahan ainakin jotakin. Oikeasti. On täällä keskellä yötä. Loimuta rautua. Väsynyt, mutta onnellinen. Ekaalla heitolla. Älä mene kiven. On tosi kovia tappelemaan nämä raudut. Siima poikki. Siima poikki. Hankas tuonne kiveen. Voi että. Näille ei passaa antaa siimaa niin sanotusti ollenkaan. Nyt iski. Nyt on isoin tähän mennessä. Oho. Tämä vaan menee. Se vaan menee. Oi, nää irtoaa. Siinä se on. Mikä kala? Siinä! Oi mahdoton. Ootteko ikinä nähnyt mitään näin hienoa? Silloin kun mä alkoin suunnitella tätä mun vaellusta, niin mulle pääkohteeksi muodostui yksi semmonen tietty järvi. Kuulin sieltä vähän kalajuttua, että siellä olisi kohtuun hyvät todennäköisyys, että saa jopa yli 2 kilon rautuja. Annetaan sille paikalle tässä nyt mielikuvitusta käyttäen koodin nimeksi Rautujärvi. No tästä olisi vielä semmonen 20 kilometriä sinne Rautujärvelle. Ajatuksena olisi, että ehkä huomenna illalla olisin sieltä sitten kuitenkin. Siinä takanani näette nyt alueen todellisen huippulentäjän, tunturikihun, sen luontaisessa elinympäristössään. Olen alle 2 metrin päässä, mutta uskoisin, että olen silti turvassa. Sillä on selvästi kuuma. Se läähättää koko ajan.
Kyllä on käynyt vähin nämä pikkupurot. Auringonsijainnista ja taivaan pastellisävystä päätellen kello on aika lailla puoli yö. On tällä hienoa. Siis tää yövaeltaminen on todella hyvä idea. Tää on edelleen hikistä hommaa, mutta huomattavasti keviämpi mennä kuin päivällä. Ja täällä on niin rauhallista. Alaan lähestyä kohdetta, mutta vielä olisi jonkun verran matkaa taitettavan. Ensinnä pitäisi päästä tuon tunturin taakse. Tää kuumuus uhkaa sulattaa vähän muutakin kuin mun suklaalevyt. Täällä ylempänä on myös kaikki pikkupurot aivan kuivuneet. Jostakin tarvitsisi löytää vettä. Kattokaa, lunta! Nyt on kylmää juotavaa. No niin! Oho, oho! Tammukka! Pääsin perille, mutta mäkääriä täällä tuntuu olevan ainakin melko paljon. Vaikka tuuleekin, niin Just kun ajattelin, että tää on hirveän matala rannalta tää järvi, täällä ei ole mitään kallaa, niin mä näin aivan valtavan raudun uivan tuosta ihan mun eestä. Siis aivan valtavan raudun, punainen maha vaan vilikku. Hirven jälki. Sillähän on melkein isompi räpylä kuin mulla. No ei tullut tänäänkään sitä mahtikalla. Huomenna olisi sitten viimeinen mahdollisuus ennen kuin pitää lähteä kotiin matkalle. Näyttää tuo kaasupatruunakin veteilevää viimeisiä, että jos olette joskus miettinyt kauanko tuommoisella 450 patruunalla keittelee, niin mä oon mennyt sillä nyt 8 päivää.
No niin, nyt on varhainen aamu. Vielä olisi tehnyt mieli nukkua, mutta järvi on riekkoja. Riekkopoikue. Semmosta. Niin olin sanomassa, että nyt on järvi tyyni ja varhainen aamu, niin mä luulen, että on mun viimeinen paras mahdollisuus saada se iso kala. Käs tuolta uimaa kohti. Riekon poikainen veden varassa, voi että. Voi pieni, minä säikäytin sinne järveen. Tulehan rantaa. Kyllä sinä pääsit. Pääsi hyvin. Riekko. No ei vissiin tullut sitä mahtirautoa tältä järveltä. Käsi ylös, ketään yllätti. Ja mä näin sen. Mä oikeasti näin sen. Se ui tuosta vaan. No niin, sitten vaan kohteeksi Nikkaluokt. Se onkin tämä reissun päätepiste. Voi että on elämä makiaa täällä. No joo, enpä tiedä. Tämä nyt on vähän tällaista. No niin, sitten on viimeinen etappi ennen Nikkaluoktaa vielä Kebnekaisen tunturiasema. Sinne on tästä varmaan muutama tunti matkaa. Ja nyt kun on viimeiset 10 päivää jutellut pelkästään kameralle, niin mä veikkaan, että siellä voi olla aika villimeno. No niin, tuo tuossa takana on nyt se Kebnekaise. Mä en tällä reissulla lähde käymään siellä päällä, mutta niille, jotka siellä joskus haluaa ehkä käydä, niin reitti sinne menee tuolta solaa pitkin. Se on aika helppo ja lähes keneen tahansa tehtävissä. Siinä on paljon nousua ja laskua, mutta kyllä siellä kannattaa silti käydä, vaikka siellä käykin kaikki muutkin. Siellä on Kebnekaisen tunturiasema. Ette varmasti löyä Lapista muualta vastaavaa tunturien turistirysää. Joo, se oli semmonen paikka. Ei ehkä mua varten. Selvisi siellä tunturiasemalla ainakin, että
Tänne on muutama päivä sitten kuivuuden takia määrätty tulentekokielto. No kyllä tämä leirielämä silti siitäkin huolimatta aina hotellin voittaa. Vaikka en tiedä, mitenhän sillä olisi ollut tuo eväspuoli versus tää kuskus ja kuivattu makkara. No niin, mä oon nyt Lahdijärven rannassa. Tästä ei ole enää Nikkaluoktaan montaa kilometriä. Vaikka se yksi tavoite siitä mahtiraudusta tällä reissua jäi ehkä toteutumatta, niin kyllähän sitä sanotaan, että tärkeämpää on matka kuin se päämäärä. Tää matka on ollut aivan huikea. Mä oon omia reittejä kulkemalla päässyt joihinkin aivan uskomattomiin paikkoihin. Sitten mä oon nähnyt tosi paljon Lapin lintuja. Osasta niistä saanut jopa ihan levollisia valokuvia ja monessa tilanteessa tuntunut, että ei tää valellus etene yhtään minnekään, kun mä makkaan jossakin turpeessa koko ajan jotakin tirppaa kuvaamassa. Ja sitten tää erämaa rauha ja vapaus. Tää on jotakin semmoista, mitä oikeasti mun mielestä kaikkien pitäisi joskus kokea. En hirveästi valehtele, jos ollenkaan, kun sanon, että tää on ollut paras vaellus ikinä tähän asti. Ja mielellään olisi ollut vaikka pitempäänkin, mutta täytyy lähteä suunnittelemaan seuraavaa reissua. No se alkoi sitten viimeisille kilometreille ihan oikeasti sataamaan. Mutta kattokaapa tätä. Mä vaellan täällä riekon kanssa. Että tämä on vaikea. Näyttää aika laihalta tämän päivän proteiiniannos. No me toivotetaan täältä nyt kaikille poron kanssa oikein hyvää elämää. Kiitos. Pitäisikö lähteä kotiin?